Joo, tilasin Pyrokarhulta nyt sitten P1 ja lupasin, että teen tänne YouTubeen lyhyen esittelyvideon näistä. Ja tää on aika iso paketti verrattuna mitä täällä on sisällä. 70 eestä tavaraa. Joottiin kimpassa, niin täällä on nyt mun paukut jäljellä. Mutta tämmöstä löytyy. Volt 1 sai 10 pakettia, olisiko ollut, muista ihan tarkkaa hintaa, mutta halvalla lähti. Mut en ottanut, että ne ihan näin pieniä on. En sitä grammamäärää kattonut siinä, mutta nää on kyllä oikeesti niinku pikkukiinareita. Mut kyllä ne niinku pamahtaa ihan kivasti. Mutta tää raapasupinta vähän kärsi. Mä testasin jo yhdestä paketista jonkun verran noita. Sitten on Xenon piraatteja. Nää on varmaan vähän isompa kokosta. Ja paljon näissä on tää Pyromass. Mitäs näistä oli? No, ei nyt löydy. Kyllä nää silti isompaa on kuin nää. Sitten täältä löytyy näitä PS2 2 gramman flash-paukkuja ja nääkin on 2 grammaa, molemmat Killer Bulldog ja robottipommit. Kyllä nämä aika jytkyiltä näyttää. Triplexin paukkuja. Sitten tulilankaa. Tätä voi johonkin kenties tarvita. Ja sitten viimeisenä oli pakko tilata Testi Exploder 5. Olihan ne kalliita, mutta onhan nää varmaan aika jytkyjä. Semmoista tavaraa, ei mikään iso tilaus. Byrokratialta tulossa. No samalla hinnalla about niinku enempi noit sitten ilotulitteita. Tuli tilattua ja niistä tulee sitten vaikka oma video. Ja niin, näistä tulee tämän viikon aikana, eiku ensi viikon aikana itse asiassa, alkuviikosta tulee sitten pamautteluvideoita, minkälaisia nämä nyt on. Ja sitten byrokratian tilauksesta tulee sitten oma video myös. Semmosta.